Hei vaan kaikille ja tervetuloa jälleen uusimman keskiympyrän pariin. Tällä kertaa meillä on vieraana Elias Mastokangas, mies, joka tunnetaan ennen kaikkea Interistä, missä hän oli useamman kauden ajan hakemassa läpimurtoa Veikkausliigaan. Osittain se totta kai tuli, mutta ihan niin paljon vastuuta ei kuitenkaan Mastokankaalle Interissä tullut, mitä mies itse olisi halunnut. Muutamia lainapestejä Inter-aikakaudella hänellä oli muun muassa IFK:hon ja Hakaan, ja jälkimmäiseen seuraan hän on pysyvästi nyt siirtynyt, ja Hakassa, kuten tiedetään, niin Elias Mastokangas on tuhoja kyllä ehtinyt jo tehdä, ja niitä tietysti odotetaan myöskin alkavalla kaudella. Otetaan Elias Mastokangas nyt vieraaksi keskiympyrään. Masto, Elias Mastokangas, hyvää iltaa. No terve, terve. Mitäs kuuluu? Ei, mitään kummempaa. Tästä perusarki. Hieno päästä jauhaa äijän kanssa. No niin, kiva kun pääsit. Preseason on tietenkin kovaa vauhtia käynnissä. Mitäs teidän tämä vuosi on lähtenyt käyntiin? Tuntuuko jaloissa vai onko kroppa ja mieli keveenä? No joo, kyllä meillä on ollut paljon reenejä, niin kuin varmaan monella muillakin seuroilla. Et on välillä tuplapäiviä ja välillä sitten otetaan vähän iisimmin, mutta aika silleen omalta osalta ollut aika sopivasti. Et ainakin mieli virkeänä, kun kumminkin kaudesta on niin paljon aikaa, että kyllä odottaa jo, että tosi pelit alkaa. Mites nyt tosiaan, kun sä asut siis Tampereella, etkä Valkeakoskelle, että meillä on, muistaakseni Niklas Friberin kanssa viime vuonna juteltiin vähän tästä samasta aiheesta. Hänkin mielestäni asuu tai ainakin asu Tampereella, niin mikä sulla oli se valinta, että miksi halusit asua siellä, etkä Koskissa? No siis Koski on hieno mesta, eikä mitään valittamista, mutta mä asuin silloin, kun mä olin lainapesti silloin pari vuotta sitten. Hakas eka kertaa, niin silloin mä asuin Koskis. Mutta ehkä sitten täällä on enemmän sit vähän sosiaalista elämää ja sitten täälläkin on kavereja, niin sitten pääsee niiden kanssa olemaan. Et ei tästä ole sitten kumminkin ihan kiveheiton päässä, niin sitten mennään, tuossa on muutama muu kaveri, niin sitten mennään just kimppakyydellä, niin kuin Fribaki on tuossa. Niin menee aika hyvin sit. Kyllä. Teillä on siellä Kopissa on jonkin verran turkulaista verta ja varsinaissuomalaista verta, niin miten niin kuin sulla henkilökohtaisesti, onko sulla jotain niin kuin tällaista ikinä ollut, tällaista Turku-Tampere-asetelmaa omassa päässä tai friendien kanssa tai muuten? No, totta kai aina niitä tyyppejä. Mä muistan silloin, kun mä olin lainalla täällä ekaa kertaa, niin silloin oli vähän Turku-Tampere kahti ja koko oli toi Hilanderi täällä. Joo. Mä kyllä auoin aika paljon päätä, että välillä taisi mennä tunteisiinkin, mutta ei ihan hauska se sitten loppujen lopuksi oli. Mutta tänä vuonna ei ole ketään semmoista verivihollista. Meitä on aina sitten, nytkin onko meillä nyt 5 äijää Turusta. Ja on hyvä sitten, että on oman maan kansalaisia kanssa. Kyllä. Niin kuin tiedetään, niin sä olit Interis pitkään, mutta sä oot Kaarina poikien kasvattaja, niin onko sulla niin kuin tärkeää, koet sä enemmän, että sä oot niin kuin kaarinalainen vai turkulainen? Mä muistan, että mä oon joskus tituleerannut jotain kaarinalaisia turkulaiseksi, ja sitten on tullut vähän kipakkaa palautetta, että ei se nyt ihan näin mene. Joo, siis et ole ensimmäinen, ketä kutsuu tai kysyy, että onko Kaarina siis... Mä olin 13, kun mä menin pelaa Kaapoon, ja Kaapo on ollut aina silleen sydämessä, että kyllä mä koen, että mä oon Kaapon kasvatti ja Kaapon poiki. Mutta samaan aikaan mä kyllä koen, että mä oon ihan Turun äijä, koska mä oon aina asunut Turussa. Mm. Että se on sitten ollut aina jalkapallo, että kyllä mä sitten yläaste olin kanssa Kaarinas, mutta aina kumminkin ollut turkulainen, ja ihan Turusta on kotosi. Kyllä. Jos vähän niin kuin ennen kuin mennään noihin hakajuttuihin, niin haluan käydä sun uraa pikkusen läpi. Sä tosiaan sä oot Kaapon kasvattija, sieltä niin kuin siirryit Interiin eka kerran 2017, miksi sä menit Interiin, etkä Tepsiin? No siis, se oli aika vaikea, koska kumminkin junnuna ollut, aina kävin katsoa Tepsin pelejä. Ääritalo taisi olla mun ihan semmoinen pienestä päästä saakka ollut idoli ja kaikkea, mutta sitten se, että kyllä mä sitten Tepsissä kävin reenaamassa ja sitten siinä oli just se Inter-Tepsi väli, mutta
Sitten just Vesa Mäki meni Interiin ja sitten se sai aika hyvin puhuttu sille, että siellä on aika hyvä paketti ja siellä oli hyvä taajunnut. Niin oli Tepsilläkin, mutta sitten pääsi vähän sitten enemmän siihen mukaan, niin sitten ajattelin ja sitten siinä taisi olla myös silleen, että pääsee vähän aikaisemmin Reena edustuksen kanssa ja sitten loppujen lopuksi pääsikin sitten Reena jo heti tammikuusta lähtien, niin sitten ehkä se sitten jotenkin meni sutjakkaammin mennä sinne. Mm. Miten sä niin kuin tänä päivänä, toki nyt sä et enää Turussa asu ja sä et ole Inter-pelaaja, mutta miten sä niin kuin koet ton Inter-TPS-asetelman sun niin kuin päässä itse? No en mä tiedä, siis onhan se aina silleen hienoa, sit, kun molemmat on liigassa, niin sitten tulee näitä derbyjä ja muutenkin, että Turussa on kahtijakoa, mutta niin, en tiedä. Semmoitti, että molempia kannata ja kyllä nyt siis aina pelannut Interissä ja Interi on ollut enemmän sitten, kun kumminkin 7 vuotta siellä oli, että en mitään ottaisi pois. Mun mielestä se on hieno paikka, hieno seura ja kaikkea. Et ei mulla ole sinänsä mitään negatiivista sanottavaa kummastakaan. Mm. No tosiaan sä menit 2017 Interiin. Minkälaisia oli ne alkuvuodet siinä Interissä. Jonkun verran tuli vastuuta, mutta sitten 2018 sä olit Kaapossa lainalla ja pelasit kakkosta, niin miten sä koit ne ekat vuodet siellä? Chefki otti mut silloin heti tammikuussa sinne sitten remmiin mukaan ja pääsi sitten leireille heidän kanssa ja reenaamaan täyspäiväisesti, et oli se nyt siistiä ja sitten kun sä oot 17-vuotias ja pääset kaikkeen hyvien pelaajien kanssa, niin kyllä sä oot aina silleen, että vau. Wow. Ja se, että pääset siihen tempoon mukaan, mutta niin, ehkä Rivekin taisi silloin joskus mainita, että voi olla, että sä vähän liian aikaisin pääsit sinne edustuksen mukaan, koska varmaan taidollisesti pärjäsinkin, mutta mä olin kumminkin niin pieni vielä silloin ja heivereinen, että ehkä olisi vielä tarvinnut vähän enemmän, varmasti jotain aajunnojen pelejä tai jotain. Mutta itse omasta mielestä se on aina ihan siistiä ja sitten kumminkin pelasi samaan aikaan aajunnuissa ja meillä oli hyvä jengi siellä, sinänsä itselle ei ollut mitään valittamista. Mä tykkäsin siitä, että sit aina reenattiin edustuksen kanssa ja pelattiin aajunnojen kanssa. Sitten just mentiin Kaapoon lainalle ja saatiin siitä sit vähän miesten pelejä. Ehkä sit vähän varttu kokemusta sit pikkuhiljaa sit päästiin taas Interimiehissä pelaamaan muutama peli. Mm. Pakko kysyä tuosta, kun mainitsit, että Šefki otti sut silloin Interiin. Niin minkälainen koutsi Šefki oli sulle, koska niin kuin me, jotka ollaan vaan seurattu matseja, missä hän on koutsannut, niin muistetaan että siellä niin kuin huudetaan tuomarille ja pistetään suurin piirtein vaihtopenkit paskaksi ja näin. Niin minkälainen hän oli niin kuin sit pelaajien kanssa siellä arjessa? Joo, mä oon tätä monella mulkin sanonut, että se on tosi outoa, koska se, että miten se pelaaji kohtelee, mitä kopissa tapahtui, niin se oli oikeasti tosi rauhallinen kaveri. Se, että vaikka me sitten oltiin otettu turpaan, niin kyllä se sitten aika rauhas otti, että mä veikkaan, että se vaan eläytyi siihen peliin. Aika moni muukin coachi sitten tekee samalla tavalla, että siinä pelin temmellyksessä sitten jotenkin vaan saat siinä pelissä niin sisällä. Mutta sitten kun se sai vähän rauhoitettu pelin jälkeen ja ajatuksiin, niin kyllä se sitten oli semirauhallinen ja yritti sitten etsiä kehittäviä kohteita ja sitten, että mikä meni hyvin. Et en mä nyt niin paljon muista, mutta sen mä muistan, että kopissa oli 100 kertaa rauhallisempi kuin mitä se oli sitten siellä kentän laidalla. Mutta joo, ihan mielenkiintoinen persona hän oli kyllä. Mm, kyllä. Tähän väliin voisi kysyä, nyt kun tuli valmentajasta puhe, tai Šefkistä puhe, niin kuka valmentaja on vaikuttanut suhun kaikkein eniten, tai kuka nousee sieltä semmoiseksi, tavallaan valmennusmetodeista tai treeneistä sä oot nauttinut kaikkein eniten? No mulla on varmaan 3 semmoista coachia, mitkä on ollut just silleen käännekohdissa. Mm. Koska silloin kun mä olin 13, niin mähän olin silloin Tepsi-junnuissa ja mä en päässyt pelaamaan. Sitten Jukka Talia otti mut Kaapoon ja sitten mun lähtikin, sain takas sitä intoa ja pelifiilistä ja sit kehitys rupesi uudestaan kulkemaan. Ja sitten varmaan sen jälkeen, kun mä tulin Kaapost lainalta, niin Ribeiro tuli Interi. Ja mä sanoin, että hän on varmaan taktisesti paras valmentaja, kenen alaisuudessa mä oon ollut. Et ehkä mä oon tajunnut se vasta nyt myöhemmin, että mä en sitä siinä tilanteessa tajunnut. Mutta nyt kun jälkeenpäin miettii, niin se on ollut kyllä ihan silleen maailmanluokan valmentaja. Ja nyt kai, missä nyt onkin, niin mitä on kuullut, niin on mennyt kanssa aika hyvin. Et jotenkin hänen alaisuudessa oli
kaikki taktiikat tuntui tosi simppeliltä kaikkea. Ja sitten just viimeisenä pakko sanoa Tainio, koska se on pari kertaa tullut pelastaa meikäläisen muutama kerran tuolta ojan pohjalta vetänyt takaisin tänne maan pinnalle, niin silleen hänkin on ollut tosi isossa roolissa. Kyllä. No, mennään näihin ojanpohjakokemuksiinkin varmaan vielä, mutta otetaan nyt ensin se sä olit tosiaan IFK:ssa. Se oli niin kuin ensimmäinen tuommoinen veikkausliiga laina vuosi sulle Interistä, niin sä olit silloin aiempana vuonna, sulla oli aika paljon pelejä vyöllä Interissä, sulla oli joku, olisiko se ollut 19 matsia veikkausliigassa, että silleen kuitenkin iso määrä, mutta sitten seuraavana vuonna tuli tosiaan se laina. Mitä sä ajattelit siitä, että halusit sä itse lähteä lainalle vai tuliko se enemmän niin kuin, että seura ehdotti, että vois olla parempi vai miten se meni? Joo, tästäkin mä oon kuullut, että on puhuttu paljon, että miten tämä on mennyt, mutta loppujen lopuksi se meni niin, että se taisi olla omalta osalta se että mä halusin lähteä sinne, koska siinä kävi sitten just siinä edelliskauden silleen, että sen alkukauden niin mä olin koko ajan sitten siinä pelaavassa kokoonpanossa ja sain paljon vastuuta ja meni ihan hyvin ja kaikkea. Sitten siinä tuli muutama hankinta ja sitten kesken kautta ja sitten se vastuu jäikin aika paljon pienemmällä. Sitten mä olin nuori ja sitten miettisin siinä kohtaa, että vitsi kun pääsis pelaamaan ja ärsytti tosi paljon. Ja sitten siinä jotenkin se meni silleen, että sain kuulla, että IFK haluaisi meikäläiset, luulikin ne sitten tyyliin, että mun soppari loppuu tai jotain. Mutta ei sitten loppunut. Ja sitten kauden jälkeen mä päätin sitten mennä keskustelemaan coachien kanssa ja sanoin sitten, että en ole ollut tyytyväinen siihen loppukauden pelimäärään ja kaikkeen. Ja sitten he sanoisivat, että mä oon nuori ja niin kuin mä olinkin silloin nuori. Että ei nyt kaikkea vielä voi saada. Ja siinä oli hyviä pelaajia totta kai ympärillä. Ja siinä edessäkin, että olisi pitänyt varmaan vähän kalmaa, mutta sitten mulla oli niin kova palo päästä pelaamaan ja mä ajattelin, kun just yli joku Albi oli tehnyt siinä läpimurron IFK:ssa ja kaikkea, niin sitten ehkä oli itselläkin semmoinen fiilis, että nyt mä näytän kaikille, että mistä mä oon, kun mä tiesin siinä samaan aikaan, että Valensit jää tyyli Interiin, että kun se oli siinä edellä. Ja sitten loppujen lopuksi, kun mä olin tehnyt se soppari, oliko se sitten joulukuun alussa, Maari Haminan kanssa lainapahvi, niin sit mä sainkin sit joulukuun lopussa kuulla, että ei Valensit jääkään Interiin. No, ei kai siinä sit, vaikea siinä on sitten, sit kun sä oot tehnyt, mä oon tai aina sanon niin, että aina kun teet päätöksen, niin sit seistää sen takana ja mennään sit täysin sen kohti. Sitten mä menin sinne Maari Haminaan ja ajattelin, että nyt vedetään elämänkausi ja lähdetään tästä vallottaa maailmaa, mutta ei se ihan sit mennyt niin, että kyllä mä siis sanoin, että ihan hyvä se kausi oli, mutta kyllä silti odotti paljon enemmän silloin kautta ennen jo. Et voi olla, että kun oli niin nuori ja nälkäinen, niin mä otin semmoisen pienen riskin, mutta semmoista se aina on. mä muistan itse asiassa sen, kun sä menit sinne Maarianhaminaan, ne oli varmaan ihan tyylin kauden ensimmäinen peli tai ekoi pelei, taisin ottaa sut siinä ruudun haastatteluun, jos me just puhuttiin sun kanssa siinä, että no, että Ademi kävi täällä, teki vaikutuksen, lähti Ruotsiin ja puhuttiin, että sä teet saman tempun, mutta se nyt ei ihan mennyt niin kuin sillä tavalla. Ei mennyt. Kyllä mä sanoin, että joukkue oli kans silloin ihan hyvä, että siinä oli kans potentiaali, mutta sit tuntui vaan, että joukkue ei omalta osalta sit loppujen lopuksi jäi vähän piippuun. Et sit ei vaan sit jotenkin palaset loksahtanut silloin paikalleen, mutta semmoista se välillä. Näin on. Miten sä muuten niin kuin viihdyit, kun tässä nyt ollaan monien kanssa puhuttu viime viikkojen aikana, ketkä on ollut Maarianhaminassa, tai nyt oli vaikka Matias Ojala meni sinne, niin miten sä viihdyit saarella ja miten sä niin kuin jaksoit ne laivamatkat ja kaikki ne? No, ei mulla sinänsä ollut ongelmaa, että sitten tyyliin pelasin pleikkariin päivät ja niin kuin Matikin on sanonut, että se opiskelee vähän ruotsia, niin kyllä mäkin taisin muutaman kerran avata kirjaa ja yritin vähän opetella. Kyllä siellä sitten jäi vähän, muutama sana jäi takaraivoonkin, että oli silleen ihan hieno vuosi ja kesä oli mun mielestä ihan törkeä siisti. Että siellä oli paljon turisteja muutenkin, että silleen päällimmin puolin niin oli se silleen ihan siisti kokemus ja muutenkin, että nähdään vähän millaista se maailma on, koska olihan mä silloin aina ennen asunut himas, etten ollut ikinä missään muualla, niin
niin kyllä se nyt silleen jälkeenpäin, niin en mä kyllä mitään muuttaisi. Että oli kyllä ihan siistiä ja sai hyviä frendejä sieltä. Kyllä. Ei kai siitä. Kyllä. No, sä olit sen vuoden siellä ja sit sä tulit takaisin Interiin, alkoi kausi 22. Mitkä oli sulla siinä kohtaa, mietitkö sä siinä kohtaa, että no nyt se läpimurto Interissä tehdään? Joo, kyllä mulla aika lailla oli se päällimmäisenä taas sitten, että kyllä mä sit olin saanut loppukauteen sit vähän taas itseluottamusta ja oli mennyt vähän paremmin kuin sit se alkukausi ja kesä, niin kyllä mä ajattelin, että nyt tulee se todellinen läpimurto ja sit pisti ihan allin siihen kauteen, tai silleen kun lähdin pre-seasonille tyyliin ajattelin, että kun munhan piti mennä Inttiin silloin. Mutta sitten siinä oli jotain jalkavaivoja ja kaikkea, ja sitten mä ajattelin, että no, nyt mä treenaan täysin ja mä oon niin kovasti kissa, että nyt mä näytän kaikille. Ja se palo taas sama juttu, että kohta mä taas lähden sinne ulkomaille. Mutta sitten taas sit siinä kävi se, että jotenkin sit sen coachinkaan niin ei sit vaan osunut palaset kohdalle. Ja sitten varmaan taktisesti ja jotain, niin ei sitten paljon peluttanut. Ja mitä se sitten taisi jossain ruudun haastattelussakin sanoi, että ei Mastokankaan riitä tällä hetkellä, että taso on liian kova. Et siinä oli hyviä pelaajia ympärillä, että ei mitään heiltä pois, mutta totta kai olisi halunnut päästä pelaaja näyttää enemmän, mutta ei sitten vaan lähtenyt. Minkälaisia keskusteluja sä kävit sit valmennuksen kanssa sinä vuonna, vai oliko se semmoinen tilanne, että ovi pysyi kiinni ja sinne ei ollut asiaa? No mä oon henkilökohtaisesti semmoinen, että mä en ikinä jää sit hiljaisesti nurkkaa istumaan, mutta sitten mä en ole taas semmoinen myöskään, että mä menen tiedäks pitää mitä mellakkaa. Kyllä mä menen sitten kysymään fiksusti, että mitä mä voisin tehdä paremmin, tai se on aika peruskysymys, että mitä mä voin tehdä paremmin, että mä pääsen pelaamaan. Ja aina sieltä ei tule kyllä suoraa vastausta, vaikka kuin haluaisi. Ja sitten sieltä tulee jotain, että sitä tätä ja tota, ja sitten yrittää niihin keskittyä. Kyllä me sitten ollaan käyty klippejä läpi monesti, ja sitten sanoin, että teet tätä ja tätä paremmin. Ja sitten mitä enemmän mentiin kyllä kesää kohti, niin sitten pääsin vähän pelaamaan ja pääsin just niissä europeleissäkin sitten kentään. Mutta sitten taas mä olin wingbackinä hänen systeemissä, niin mä sanoin, että mulla ei ole kyllä paljon annettavaa puolustussuuntaan. Vaikka mä oon kova prässäämään, niin kyllä se, että mut laitetaan laitavakiksi, niin kaikilla on mielipiteensä. Kyllä, että se on tämä klassinen, että mennään sinne, minne valmentaja käsketään, mutta Joo, ja totta kai, että jos valmentaja käskee, niin teen hänen roolinsa, että sen mä oon oppinut, että jos et sä tee sitä, mitä valmentaja pyytää, niin kyllä sä sitten ainakin löydät itsesi penkiltä. Että jos mut nytkin heitettäisiin laitapakiksi, niin kyllä teen tonttin ja kaikki, että vaikka ei se aina tunnu siltä mukavimmalta, mutta se, että sitten saanko mä itsestäni parhain irti, niin sitten mä sitten voi olla eri mieltä, mutta aina teen kumminkin sen, mitä sitten coachit pyytää. No, sitten tosiaan Haka tuli koputtaa siinä kesken kautta ja kyseli, että saisiko miehen lainalle. Mitä ajattelit, kun kuulit, että olisi tämmöinen chance? No, siinä taisi olla sitten silleen, että mä halusin lähteä, mutta sitten Interillä taisi olla silleen, että siinä ei ollut, oliko siinä sitten loukkaantumisia niin paljon, että ne aluksi oli vähän silleen, että sä et lähde, sit mä, että no mikä homman nimi, että mä haluan lähteä, totta kai mä haluan päästä pelaamaan, ja sitten kun se, että jos mä en pelaa täällä, niin eikö ole sitten teillekin parempi. Ja kyllä sit sai luvan lähteä sitten heti, kun ne europelit oli pelattu, ja sitten hyppäsi Tainion laivaa ja sitten yhtäkkiä Haka pääsi europeleihin, että se oli siisti syksy. Just sen, että kun keväällä oltiin rämmitty ja oltu penkin puoleen, niin sitten kun pääsee pelaamaan ja voittamaan ja pelaa hyvien pelaajien ympäri, niin kyllä se oli siistiä. Joo, ihan varmasti. Ja mä muistan, että kun sä menit sinne, niin oliko se tyyli heti ensimmäinen matsi, missä niin kuin he lähti heti? Joo, se taisi olla heti ekat 10 minuuttia ja tuli pari maalia siihen. Kyllä mä itsekin vähän olin silleen, että mitäs täällä tapahtui. Ei tää nyt ihan tälleen, mutta kaverit petas semmoset paikat, että eihän niistä ole voinut missata. Sitten mä muistan tyyliin, taisi olla, että jossain kohtaa oli chanssi vielä tehdä hattutemppukin, mutta sitten joku sanoisi pelin jälkeen, että no se olisi ollut sitten jo ihan, tiedäksä, kauhean pommi, mutta no, ei tällä kertaa mennyt. No mutta sä olit sen loppukauden tosiaan Hakassa, laina päättyi, sä tulit taas takaisin Interiin.
Mikä siinä oli sitten niinku fiilis? Sä olit saanut kuitenkin varmaan sen itseluottamuksen takaisin siellä hakassa, mikä oli ehkä ollut vähän kadoksissa. Joo, siis ja mullahan oli ihan hyvät fiilikset. Et tota, ja silloin mulla alkoi sama aikaan intti. Niin sit, siinä oli vähän semmoista, että no, et intin kanssa sit vedetään tämä talvi ja sitten käydään reeneissä. Sit siinä oli, meitä oli Interissä 4-5 äijää, kenen kanssa vedettiin sitä samaa, että ei siinä nyt sinänsä ollut mitään, tai aika hyvin päästiin reeneihin. Mutta joo, sitten ajattelin taas, että siellä on uusi staffi ja kaikkea, että uudet kujet, että ehkä se taas tästä lähtisi sitten. Mutta niin, sitten tota, sit, kun siinä sit ruvettiin pre-seasonia rakentamaan taas, niin sitten siinä taisi tulla muutama puhelu tai ja keskustelui käytiin, että ne haluaisi, että mä löytäisin itselleni uuden seuran. Ja sitten mä olin alkuun silleen itse mentaalisesti valmistautunut, että mä tuun taistelemaan pelipaikasta. Et mä tiesin, että siinä on hyviä pelaajia, sit, kenen kanssa sit taistellaan, mutta sitten mä ajattelin, että no, et mä näytän. Ja sitten mitä enemmän mentiin sit varmaan helmi-maaliskuuhun, niin sit vaan tuli, että löytyykö mitään. Ja sitten mä kävin siellä Trelleborissakin testeillä ja meni ihan hyvin, mutta ei siellä sitten. Ei napannut sitten sielläkään ja sitten taisi mennä siirtoikkuna kiinni ja sitten päätettiin, että no, et mä jään tänne näin ja sitten vedän niin täysin kuin pystyy ja sitten, että jos saa sauman, niin sitten käyttää ja ei sitten ikinä tiedä mitä tapahtuu, mutta sitten jäin keväksi sinne ja mitä sit rupesi kausi käynnistyä ja kaikkea, niin sitten sen enemmän istuttiin penkillä ja, tai edes penkillä vaan katsomassa. Mutta sitten sanottiin, että et kolmosesta voi hakea pelejä, niin taisin mä ota, en mä muista nyt tarkkaan, että monta peliä mä pelasin, mutta kyllä mä tyyli kesää saakka pelasin varmaan joku round 10 peliä. Et joka kerta, kun sai chanssi mennä pelaamaan, niin totta kai halusi mennä pelaa, koska en mä halunnut sitten jäädä semmoisen loukkuun, että ei pelaa ollenkaan ja pidä sitä tatsia. Mutta kyllä se nyt samalla tympiä, että joka kerta, kun laitetaan, tiedätkö kokoonpanot ja sut laitetaan sitten reserveihin kolmosta pelaamaan, niin kyllä sitten aina miettii, että mikä homma ja että mitä voisi tehdä paremmin. Ja oli ollut kumminkin kova itsari siihen mennessä, niin kyllä se on sitten välillä vaikea silleen, että kyllä mäkin on kova äijä, mutta silti se on vaikea, että joka päivä itsellä todistaa, että mä oon oikeasti hyvä pelaaja ja kaikkea, vaikkei se coachi valitsekaan. Mutta kyllä Jallunkikkaan käytiin keskustelua sitten, että mitä voisi tehdä paremmin, mutta sitten vaan sanoisi kans, että kolmosen perit tekee parempaa mulla kuin nämä liigapelit, niin sitten mä olin, että asia selvä ja vedin siellä täysin ja tuli tehoi, että sitten kumminkin siellä oli sitten ainakin itseluottamusta. Mutta sen mun on pakko sanoa, että en kyllä sitten, olin mä sen koko kevään, niin reenasin kuin eläin varmaan, että mä tiesin, että sitten kun jossain kohtaa tulee se sauma, niin mä oon ainakin valmis siihen. Ja sitten tuli se klassinen, mä taisin olla kavereitten kanssa juhannuksen vielä, kun mä sain kuulla, että haka taitaa haluta, mutta taas kesä sinne, että ei niilläkään ollut mennyt mitenkään ihan parhaiten, mutta ne halusi sinne ja sitten lähdettiin taas hakaremmiin Tainiolaivaan. Kyllä, mutta toi on niinku mun mielestä siis silleen pakko nostaa niinku hattua, koska toi tavallaan, että periaatteessa mitä tahansa sä niin kuin teitkin ja treenasit kuinka kovaa tahansa ja sit käytännössä kuitenkin tiesit koko ajan, että teet sä asiat kuinka hyvin vaan, niin sä et pääse pelaamaan, ellei tosta nyt niin kuin pelaaja tai pari pelaajaa sun eestä niin kuin loukkaannu. Niin miten sä niin kuin pystyt säilyttämään sen motivaation siihen tekemiseen, koska vois kuvitella, että siinä niin kuin aika helposti vois vaan niin kuin pudottaa hanskat ja miettiä sen, että no, että ihan sama. No, itsellä on aina ollut sit vähän silleen, että yleensä just tommosista setbackeista ja tommosista, että vähän kun joku lyö sua, niin saa enemmän motivaatiota. Sitten tulee semmoinen, että vähän pure hammasta, että mä haluan joku päivä vielä näyttää noilla. Niin se on ehkä sitten eniten silleen puskenut. Et kyllä mulla taisi silloin kesällä käydä mielessä, koska mä tiesin, että mulla loppuu soppari Interin kanssa. Niin kyllä mulla taisi käydä vähän mielessä, että mitä tämän kauden jälkeen. Et taisin mä varata jotkut YO-kirjoitukset, että mä menen korottamaan sit. Että joskus pääsin sitten jonnekin yliopistoon tai johonkin, mutta kyllä mulla silti oli luotto itse, että vaikka se väliltiäksä sitä koeteltiin paljon, niin kyllä silti oli luotto. Sitten vaan onneksi sit asiat taas loksahti paikoissa. Vaikka se epävarmuus on vaan se vaikein, mutta sitten kun pääsee sen läpi, niin sit se on tämmöistä. Joo, ja sitten kun sä menit
taas sinne hakaan, niin se oli niinku, sä teit 12 peliä loppukaudessa 7 maalia. Ja se oli niinku saman tien homma lähti taas toimii. Ja se, mä halusinkin, niinku, vaikka sulta on kysytty tätä varmaan miljoona sen ruudun haastattelussa, että mikä vittu siinä on, että kun sä pistät sen hakan valkoisen paidan päälle, niin sit alkaa vaan niinku rokki soimaan saman tien. Siis joo, kyllä itsellekin tuli vähän silleen, että kyllä mä tiesin, että on tiiäksä, hyvä siskus ja kaikkea, mutta kyllä se sitten itsekin vähän tiiäksä, että nyt rupeaa tulemaan maaleja. Kun en mä ikinä ollut mikään ihan tiiäks, puhdas maalipyssy, niin sitten yhtäkkiä, kun rupeaa vaan tulee helisen verkot, niin kyllä se sitten vähän rupesi, mutta kyllä mä se tiesin, koska mä olin tehnyt niin paljon harjoitellut sinä vuonna kaikkea maalintekoa ja pallohallintaa ja kaikkea siis, niin kyllä mä tiesin, että kyllä se sitten jonain päivänä loksahtaa ja nyt näytti sitten ensi kaudelle tai viime kaudella just, että sitten ne osuisi kaikki. Et kyllä kaverit petaili myös hyvin paikkoja, että ei tiedäksä, ja joukkue oli hyvä ympärillä ja saatiin voittoa ja käännetty hakan kurssikin, niin kyllä se nyt edesauttaa totta kai. Että ei ne ihan ilmatteeksi tullut, että hyvät joukkuelaiset siihen aina tarvii, että sitten itsekin pääsee maaleilemaan. Mutta totta kai ilolla otin jokaisen maalin vastaan. Joo, varmasti. No, sä sanoit siitä just, että emme pari kertaa nosti sieltä ojan pohjalta ja halustut sinne hakaa, niin miten se niin kun, riittikö sulle tavallaan uudestaan sen kipinän sytyttämisen, että sä sait sen mahdollisuuden vai kävittekö sitä niin kun enemmänkin jotain keskustelua siitä, että nyt on ollut hankalaa, mutta että niin kun tästä noustaan? No, Teme tyyli sanoisi alkuun, että no, sä tiedät, että miten täällä hommat toimii ja kaikki, koska Teme on hyvä äijä ja muutenkin hyvä koutsi, niin sit kun oltiin edellisvuonna tehty jo yhteistyötä, niin tiesi jo, mitä Teme haluaa. Että hän haluaa hyökkäysvoittoista pelaamista ja että mennään täysin maaliin, niin se oli sitten aika selkeä, että meillä oli tossa vaine oli mentaalikoutsin. Että kyllä me sen kanssa käytiin alkuun muutama keskustelu, kauden jälkeenkin tulla naureskelemaan, että sä tulit ennen kuin mä tulin tai pelasin sen ensimmäisen matsin, niin mä kysyin, että mitä jos tää ei lähde? Niin sit se tuli kauden jälkeen kysyä, että no mitä jos tää ei nyt lähtenyt taas? Niin sit naureskeltiin, että no, taisi se lähteä. Sit tajus sen, että kun tuli vähän myös semmoisella mentaliteetillä sit niihin matseihinkin, että eihän tässä ole mitään hävittävää. Tässä on nyt pelkästään voitettava ja mennään nauttimaan sit, kun eihän pitkä aika olla pelattu, kun mä olin tyyli pelannut se 6 minuuttia sit klubiin vastaavaa sit Interissä koko kauten. Sitten mä ajattelin alkuun, että no mä nautin ja sitten yritän päästä sillä tavalla peli sisään. Ja sitten vaan yhtäkkiä rupes flow löytymään. No oliko sulla sitten sen niinku ton viimeisen lainastintin jälkeen hakassa, niin oliko sulle niinku selvää jo, että sä et jatka ainakaan Interissä enää tai tee uutta sopimusta Interin kanssa? Siis tarkoitatko nyt tämän kauden jälkeen? Niin, joo. Mutta ei, me oltiin purattu Interin kanssa sopparia, kato kesällä. Ja sitten mä tein hakaa sen loppukauden plus sitten oli optio. Aivan, Niin sitten hakaa käytti sen meitsi option tähän kauteen. Niin, kyllä. Niin nyt ollaan hakan mukana. Ja ihan hyväkin vaan. Sä monta vuotta olit kuitenkin Interissä ja sä pitkään hait sitä läpimurtoa niin kuin siellä semmoiseksi pelaajaksi, että sä olisit koko ajan saisit peliaikaa ja olisit avauksen pelaaja, niin onko sulla tavallaan niinku, onko sulla jotain niinku katkeruutta Interin suuntaa tai mihin väleihin niinku te jäitte, sinä ja Inter? No, kyllä me jäätiin hyvin väleihin, koska mulla on ollut aina Interin toimisto, että oli sit siellä Raflas tai toimistolla tai ihan missä vaan, niin ne kaikki, ketkä on ollut mun 7 vuoden aikaa siellä, niin mulla on ollut tosi hyvät välit ja kaikkea. Ei mulla ole mitään, tiedätkö, katkerut heitä kohtaan. Et he on ollut hyviä tyyppejä auttanut ja tultu hyviä juttuja, että ei mitään. Mutta sitten vaan mä veikkaan, että ne on ollut ne coachit vaan, koska ei, tiedätkö, eikä mulla ole katkerut coachiakaan kohtaan, koska coachit tekee kaikki päätökset. Ja sekin, että silloin kun mä lähdin nyt viime kesän tuosta Interistäkin, niin sitten Jallun kanssa lyötiin kättä päälle ja sanoisi, että hän arvostaa ihmisenä kaikkea, mutta nyt ei vaan palaset loksahtanut, että en sitten tiedä. Jokainen coach tekee valintaansa ja laittaa aina parhaat pelaat kentälle. Et siihen mä en pysty vaikuttamaan, mutta ei, mulle ei ole ikinä jäänyt, yleensä mä oon aika hyvissä väleissä jokaisen ihmisen kanssa ja voi mennä ihan Interin keneltä vaan toimistat kysyä, niin kyllä aina kun nähdään, niin
heitetään high fiveit ja heitetään läppää, että ei mitään se enempää. Elämä jatkuu ja sillä asenteella mä yritän aina mennä. Hyvä. Se on hyvä, se on hyvä mentaliteetti. Tullaan sitten tähän vuoteen ja alkavaan kauteen ja hirveästi tietysti nyt kun valmennus vaihtuu tai on vaihtunut Hakassa ja kauhean moni ei tiedä Andy Smithistä ihan hirveästi mitään, mutta te olette nyt jo ehtinyt tässä hyvän tovin painaa arkea siellä, niin minkälainen valmentaja on kyseessä? No, alkuun kun se tuli, niin ei se sanonut varmaan yhtään negatiivista asiaa mistään, niin sitten mä ajattelin, että eikö meillä ole tässä mitään kehitettävää, mutta ei, kyllä se nyt, kyllä siis nyt huomannut, mitä enemmän mennyt, niin se vaativampaa sitten on touhu, että just varsinkin viime pelissäkin nähtiin, niin sanoisi, että ei riitä, hän näkee enemmän potentiaalia ja haluaa joukkueelta enemmän, että vaikka se olikin hyvä voitto ja kaikkea, mutta silti niin tosi positiivinen kaveri, britti, ja sitten mä veikkaan, että se tekee ihan hyvää, että sitten siinä on semmoinen, kun se meidän kakkonen, se Sanderi on portugalilainen, semmoinen portugalilais-hollantilainen, niin se varmaan tasapainottaa sitä ihan hyvin, niin kyllä jäänyt hyvä maku. Niin kuin joka kautta ennen sanoin, niin potentiaalinen joukkue, mutta kyllä nyt pakko sanoa, että potentiaali löytyy, mutta mä en nyt halua jinksata mitenkään, että ei lähde ihan laukalla, mutta että jos me nyt saadaan nämä pelit kulkemaan ja rullaamaan ja saadaan joukkue yhtenäiseksi, niin kyllä mä sanoin, että potentiaali löytyy paljon. Mm. Niin, no nyt jos ajatellaan, niin kun valmennus vaihtuu, aika paljon uusia pelaajiakin on tai pelaajista vaihtunut, niin onko siellä enää mitään samaa siinä Hakan pelaamisessa kuin viime kaudella vai nähdäänkö me jotain niin kuin ihan uutta? Toki tässä nyt ollaan jo liigakappia pari peliä pelattukin. No kaikilla coachilla on aina jotain omaa, mitä he haluaa tuoda ja niin kuin Andy on sanonut, niin hän haluaa tuoda tähän Hakaan ihan muutenkin toimintaa ammattimaisemmaksi ja se pelitapa muuttaa silleen, että enemmän varmaan sitten pidettäisiin palloa, kun sitten taas Tainion kanssa mentiin kovin vastahyökkäyksiä ja tehtiin paljon maaleja. Mutta en sitten siis tiedä, että pikkuhiljaa vaikea vielä on sanoa, kun kuukausi on painettu tuossa hommiin ja varmaan muutama täsmäpelaajakin ei ole vielä tullut, niin vaikea vielä on tiedäks, silleen taktisesti sanoa. Mutta se, että kyllä mä sanoin, että ainakin yhtä nälkäinen joukkue tuleeko viime kaudella, ellei enemmänkin. Ja se, että mitä noista ulkkareista, mitä tähän saakka tullut, niin tosi mukavia äijiä. Se on hieno huomata, että tässä kohtaa jo varmaan kautta, niin meillä on niin yhtenäinen jengi. Että ihan sama, että on ulkkari vai on kotimainen pelaaja, niin kaikki tulee tosi hyvin juttuja. Eikä ole mitään semmoista, koska välillä voi käydä silleen, että yli kopissa on omia porukoita, että olkkarit puhuu keskenään ja suomalaiset on keskenään. Nyt huomannut sen, että tähän saakka niin ei ole ollut ainakaan semmoista vielä. Et se on tosi positiivista nähdä. Et Haka-ympäristö yleisestikin on semmoinen, että joukkuehenki pitäisi olla hyvä. Mm. No tässä nyt kun tätä haastattelua tehdään, niin teidän edellinen ottelu oli Kupsia vastaan ja teit siinä pari maalia ja syötitkin yhden mukavasti ja lähtenyt siinä mielessä hommat käyntiin, millä fiiliksellä sä oot nyt, jos tuossa on ollut niin kuin jotain kausia Interissä, että sä oot ehkä tiennyt jo tässä kohtaa, että välttämättä sitä vastuuta ei hirveästi tule ja sä et tiedä, onko sun rooli, onko sä lähes lainalle vai mitä tapahtuu, niin ei nyt varmaan kukaan pysty edes Andy Smith antaa sulle lupausta, että sä pelaat jokaisen matsin niin kuin 90 minuuttia, mutta millä fiiliksellä sä oot lähes? No hyvä alku on ollut, että löytynyt se sama itseluottamus, mikä oli viime kaudella ja muutama maali, niin totta kai ne ruokkii sitä itseluottamusta, mutta mä en halua liikaa, että mä haluan nyt enemmän, kun ollut kumminkin just, niin kuin sanoin, tässä vaiheessa ollut vähän erilaiset näkymät yleensä, niin ehkä mä haluan eniten nyt nauttia tästä hetkestä. Ja niin kuin mä huomasin viime vuonna, että sitten kun meni vähän semmoisen mentaliteetille, että nauttii ja on paljon voitettavaa vaan, että ei ajattele sitä, että mitä on hävittävää, niin sitten ehkä se on se eniten, että sitten kun tekee kaikki tavoitteet ja kaikki, niin sitten mä oon ajatellut enemmänkin niin, että nyt menee niin kuin viime kaudella, että mä menin tyyli silleen, että maali kerrallaan. Mm. Että tekee se yhden maalin ja sitten hyvän pelin ja auttaa joukkueet ja sitten mennään seuraavaan peliin. Että taisi tulla nyt
viime pelissä muutama maali ja that's it. Kyllä se mieltä totta kai aina saa miehen hymyilemään, mutta se oli viime viikon loppu ja nyt on katseet kohti SIK-peliä. Ei tässä, kausi on vasta alkamassa, niin paljon vielä töitä edes. Et enemmänkin sit tykkää tästä arjesta ja kaikesta muusta. Sillä mentaliteetillä nyt mennään. Mm. Chatissa kysytään, että voisitko olla tekemättä KuPSia vastaan? Aina sama ei. Joo, kyllä. Taisin mä olla silloin viime liigaottelu taisi olla, että en tainnut tehdä maaliin, mutta katsotaan. Toivottavasti verkot heiluu tuolla Kuopion perukoillakin sitten taas. Kyllä. No mitkä on sulla semmosia juttuja, että mitä sä haluat nyt erityisesti tässä alkavalla kaudella kehittää tai missä sä haluat olla parempi? Onko sulla jotain semmosia tiettyjä kehityskohtia vai onko se vaan sitä, että joka päivä painetaan täysille? No joo, ainakin se, että painaa täysillä joka päivä, että tyytyväisyyteen loppuu aina kehitys, että ei ikinä saa olla tyytyväinen, mutta se, että ehkä eniten se, että löytää niitä maalipaikkoja, niin kuin viime kaudellakin. Et kunhan nyt tulee riittävästi niitä maalipaikkoja, niin luulisi, että sitten maaliverkotkin soi, että ei se ole aina se viimeistely, vaan se, sit kun pääsee niille paikoille, niin kyllä se on ihan varma, että jossain kohtaa he lisää. Niin yrittää löytää niitä paikkoja ja löytää sitten mennä aggressiivisesti maalille ja sitten totta kai toistojen kautta paljon viimeistelyä, niin sitten löytää ne paikat, mihin sitten upottaa uuni sit kesken pelinkin. Niin ehkä se on eniten se. Sitten kollektiivisetkin, niin sitten katsoo, mitä coachi sanoo ja sitten kuuntelee, niin sit sekin on tosi tärkeä. Mm. No te ette varmaan vielä tässä vaiheessa vuotta, tai voi olla, että olette keskustellut, mutta en usko, että ihan vielä olette puhunut kuitenkaan joukkueen tavoitteista. Mitäs tykkäät sä laittaa mitään omia tavoitteita kaudelle, jotain maalimäärätavoitteita tai muita? Niin kuin mä äsken sanoin, niin mä oon yleensä tehnyt sen, mutta nyt kun mä tulin silloin kesken kautta ja mä menin maali kerralla, niin se näytti onnistuvan, niin ehkä tämä kausi me jatketaan sillä samalle. Et mennään peli kerralla, niin ei tule liikaa paineita, niin sitten se pikkuhiljaa sitten aina kasaantuu maalimäärä. Kyllä. Hei, nyt otetaan tähän väliin semmoinen uusi ohjelmaosio. Mä kysyn tietyt kysymykset aina meidän vierailta, mitkä liittyy jalkapalloon löyhästi, niin katsotaan minkälaisia vastauksia sulta tulee. Ensimmäinen kysymys on, että mikä on sellainen asia, mikä saa sut raivon valtaan jalkapallokentällä? Varmaan joku turha maali viimeisillä minuuteilla. All right. Entäs tuomarit? Saaks ne? No, mä en ole mikään Furuholmi kummiskaan. Kyllä ne totta kai aina silloin tällä saa, mutta mä yritän aina keskittyä peliä aina niin kauan kuin pystyy. Mä annan sitten muitten aina räyhätä niiden kanssa. Kyllä mä niiden kanssa keskustelen, mutta mä yritän pysyä aika kalmana. All right. Jos sä haaksi rikkoutuisit autiolle saarelle jonkun pelikaverin kanssa, niin kenet sä haluaisit sinne sun kaveriksi ja miksi? Kyllä mä haluaisin varmaan Aapo Mäenpää. Me Maarianhaminassa titulerattiin itsemme jo eliittisotilaiksi, niin ehkä me sitten sen kanssa päästäisiin itsemme sieltä selviytymään ulos. Mitä sä luulet, että teillä Aapon kanssa tehtävät jakautuisi siellä saarelle? Mikä olisi sun vastuualue ja mikä olisi Aapo? Mä veikkaan, että mun vastuualue taitaisi olla, että mä pitäisin hengen yllä ja sitten Aapo sit olisi se toiminnan mies, että se hankkisi meidät ulos. Hyvä vastaus. Jos et olisi jalkapalloilija, niin mikä olisi sun ammatti? Tämä on paha. Nyt pistit paha. Siis, joo. Mä oon monta kertaa sanonut kaiken näköistä, mutta siis varmaan sit jotain kaupallista alaa tekisin. All right. Mikä on oudoin rituaali ennen peliä, minkä oot nähnyt joltain pelikaverilta? Tai voisi olla myös sun oma rituaali? Omisten kerron. Niitä ei voi kertoa, mutta en mä, joku taisi, nyt ei tule pahemmin mieleen, mutta joku taisi koputella jotain pöytää jollain ihmerytmillä. Mut
ei mitään ihmeellistä kyllä mielessä. Okei, okay. Mutta sullakin on jotain rituaaleja vai? No ei mulla ole mitään rituaaleja, mutta kyllä mä sitä aina pidän silleen aika silleen selkeänä, että selkeänä samana. All right. No viimeinen kysymys, mikä on paras tapa toipua tappiosta henkisesti? Ottaa seuraavassa pelissä voitto totta kai. Ei, kyllä se on oikeastaan näin, koska se, että viimeisen peli, niin sit sä vedät sillä moodilla about niin kauan, kunnes sä sit otat sen voiton. Et, tai silleen, että otat sä sit häviön tai voiton, niin se moodi on sit seuraava viikon yllä, kunnes sit seuraava matsi tulee. All right. Hyvä. Hyviä vastauksia. Mä nostan vielä tästä pari chatista, koska tännekin on tullut hyviä kysymyksiä. Täällä kysyttiin, tää oli aika hyvä kysymys. Kapin finaali, kapin loppuottelu. Teetkö mieluummin tap-in voittomaalin vai annatko mieluummin sen uskomattoman namupassin, josta tulee pyttyhimaa? Kyllä mä annan sen uskomattoman namupassin. Siis kyllä maalit aina otetaan vastaan, mutta kyllä noistakin siis, kyllä otetaan tommosetkin. Kyllä se passi on hieno. Kyllä. Sitten täällä kysellään myös, kuka on paras golfaaja ja Warzone-pelaaja, kenet tiedät? Mä en tiedä, onko tää sun joku tuttu? Siis se taitaa just mennä sinne eliittisotilas mäen päällä, mutta siis... Se voi olla. En tiedä. Mäenpää molemmille veljeksille. Siinä oli silloin, kun oltiin Maarihaminassa, niin siitä oli aina kova kamppailu, että ketä on missäkin paras. Niin Hambo taisi olla vahin Hambo sitten loppujen lopuksi Warzones. Mutta sitten golfissa on kyllä pakko sanoa itteni. Loistavaa. Se piti vielä kysyä, mulle laitettiin etukäteen WhatsAppissa viestiä ja käskettiin kysymään, että minkä takia syöt aamupalan kahdessa eri vaiheessa? No koska... Sä syöt kuulemma kotona ja sit sä syöt vielä stadionilla toisen aamupalan, tai osan siitä. Joo, ei, sit jaksaa jotenkin paremmin. Siis aina tulee niin kova kiire, että mä teen paljon puuroa, sit mä syön sitä. Sitten mä tajuin, että ei hitto, nyt pitää lähteä. Sitten mä lähden sinne ja sitten mä heitän loput puurot sitten aina purkkiin ja sitten mä menen syömään siellä. Ja sitten se on hauska, kun ei siellä ole yhtään lusikkaa. Niin meitsi syö sitten tämmöisiä kertakäyttöveitsiä aina se niin mun aamupuuro sitten siellä. Kaverit katsoivat, että onko tämä jätkä järjiltään. Mutta ei, ihan hauska. Kyllä. Hei, tähän loppuun vielä, niin uskon, että on paljon... Hakankin kannattajia, ketkä tätä kuuntelee, niin mitä sä lupaat nyt alkavalle vuodelle? Kyllä mä lupaan, niin kuin mä oon sanonut ennenkin, että nälkästi joukkue, että ketä tulee taistelemaan. Että niin kuin nähtiin viime vuonna, niin ei hävitty yhtään kotipeli viime kaudella. Niin kyllä mä sanoin, että se sama homma jatkuu ja ellei sitten vähän enemmän. Että tossa on nyt paljon hyvää taktista osaamista coachien puolelta ja hyvä jengi koos, että nyt vaan kun saadaan ne kaikki palaset kohdalle, tässä on vielä onneksi pre-seasonin aika, niin kyllä mä lupaan hyvää, siis potentiaali löytyy ja toivottavasti me saadaan kaikki, että ainakaan yrittämisestä ei tule jäämään kiinni, että kaikkemme annetaan. Hyvä. Hei, iso kiitos Masto, että pääsit keskiympyrään vieraaksi ja mä toivon hyvää kautta ja nyt kun tässä ollaan juteltu ja kuunnellut sun tarinointia, niin kyllä sä ansaitset semmoisen hyvän kokonaisen kauden Hakassa ja peli kerrallaan, maali kerrallaan, niin hyvä tulee. Jes, kiitos sulle Ville. Toivotaan kiitos. Näin. Palataan, toivottavasti näin. Nähdään pian peleissä. Se on just näin, moro. Moikka. Iso kiitos vielä Elias Mastokankaalle vierailusta keskiympyrässä ja Mastolle kaikkia hyvää, kuten myös koko Valkeakosken Hakalle tulevaan Veikkausliiga-kauteen. Mielenkiintoinen vierailu oli ja niitä on lisää luvassa. Muistakaahan, että jos haluatte tulla livenä seuraamaan näitä hetkiä, kun keskiympyrään tulee vieraita, niin sehän onnistuu osoitteessa twitch.tv/keskiympyrä. Kannattaa ottaa siellä keskiympyrän kanava haltuun ja siellä pääsette itse esittämään kysymyksiä vieraille chatin kautta. Tässä oli kaikki keskiympyrästä tällä kertaa. Ei muuta kuin oikein paljon kiitoksia jälleen kerran kaikille seurasta ja nähdään kuullaan ensi kerralla. Moi!